Minä tiedän, mitä te ajattelitte, muurisi vaari, mutta minä en ole ollenkaan sellainen eilisen teeren poika. Antakaa minulle se pallo ja hakekaa polkupyörä. Väistykää vähän, se sanoi. Katsokaa tätä, enäsä viisaat penikat. Voitte vielä oppia jotain. Vaari asetti pallon kuonnonsa päähän. Sitten se nousi aidalle, polkaisi polkupyörään vauhtia, nosti etupyörän ilmaan, seisoi yhdellä jalalla, kieputti kananmunia, silmät sidottuina ja vihelteli. Vanha temppu, mutta se toimi. Vau, sanoivat pennut. Missä sinä tuon olet oppinut, vaari? Kun minä olin nuori koira, minä karkasin sirkukseen, se aloitti. Tällä kertaa pennut jaksoivat kuunnella, mutta ne eivät antaneet vaarin lopettaa. Vaari, kerro vielä uudestaan, ne kärttivät. Saadaanko jäädä vielä vähäksi aikaa? Opetathan nuo temput meillekin. Vaari suostui kiltisti. Anna palaa, vaari, hihkuivat pennut. No, näettekös, sanoi vaari. Vaarissa on vielä jytyä. Aino, sä nyt luit Lumikille Satua. Miltä se tuntui? No ihan kivalta tuntui. Oliko tämä jotenkin eriskummallinen kokemus vai oot sä harjoittanut tällaista ennenkin? En oo silleen mitenkään harjoitellut. Mut ihan se oli silleen kiva, että Lumikki kuuntelee, jos vaikka pienetkin lapset tulee sille lukemaan. Mitä sä tykkäät Lumikista? Onko se mukava koira? On tosi mukava ja kiltti. Ja rauhallinen.